kansalaiset. Täällä Suomessa on uusi, uhkaava, järkyttävä päihde, joka on vanha päihde, jota on nyt Suomesta hävittää jo aikaa, joka on lakikin meinattu. Se ei ole viina, se ei ole tupakka, eikä se ole kannabis eikä heroiini, vaan tämä päihde on tuettu niin uhkaavaksi Suomen kansalaisille, että sitä on enää laivoiltakin saa. Tämä on hirvittävä myrkky. Katsokaa tätä, katsokaa tätä. Lakupiippu, kielletty hedelmä. Katsokaa, kielletty hedelmä. Oi mikä aine. Lakupiippu. Lakupiippu, katsokaa mikä myrkyllinen. Oho, tämmöinen kielletty hedelmä. Huhhuh. Katsokaa, tämä ystäväni, tai kuvaa tämän hetki kun minä nautin tätä kauheutta tuohon. Katsokaa, nämä aromit. Nämä aromit sekoitaan minun pääni. Katsokaa. Ei mun kauhea. Lakupojat potkii. Nyt sä ymmärtänyt, että se lakupiippu pitää olla kielellä. Se oli pojat piippu. Näkemisiin. Moi moi.